Joo. Nyt alkas tämä meidän projektissa oleva turpakoneen purkaminen. Tää kun nyt puretaan, katsotaan mitä kaikkea siinä on. Ja sen jälkeen kun on avattu ja tsiikattu, puretaan kaikkea näitä viimeisiä turhuuksia. Eli nyt päästään nämä vittuun ja tuo pois ja tuo pois ja kaikki tämmönen irtopaska poikkeaa. Aletaan katsoa tähän siihen kuntoon, että tää pystytään lähettämään Suoko Artulla. Se tekee tähän kaikki koneistukset, mokkaa männät ja sylinteriputket, ajaa isommaksi, että mahtuu ne isommat männät tonne ja tekee kaikki tasapainotukset ja muut koneistukset. Ja sen jälkeen tää, kun Suokko on koneistukset tehnyt, niin alkoi olla sitä vaan, että aletaan kasaamaan. Mutta sitä en tiedä, näkyykö se kassaminen vielä tällä videolla vai onko tällä pelkästään tää purkaminen ja koneistushommat ja sit seuraavalla koneen kasaus erikseen, mutta katsotaan mitenkä se tehdään. Mutta nyt tästä seuraavaksi aletaan purkaa kaikki nuo osat poikkeen ja kasataan silleen valmiiksi, että ne on lähetysvalmiit tai vientivalmiit. Katsotaan, että viedäänkö se itse sinne Suokolle vai lähetetäänkö, mutta joo, ennen kuin aletaan purkamaan, pidetään pieni ruokatauko. Otan tosta nuo, mennään tuonne taukohuoneeseen, käytetään mikro ja tehdään pizza. Juu. Nyt on oikeastaan turpakoneen lohko ja kansi ja koko moottori niin kokonaisuudessaan purettu. Ja nyt nää seuraavaksi sitten vaan pakataan kaikki ne tarvikkeineen tonne laatikkoon sen verran mitä mahtuu. Ja sitten tarvittaisiin se seuraavaan laatikkoon vielä. Ja näin nyt oottelee sitten helmikuuta, että tää lohko lähtee Suokolle. Ja Suokko koneistaa tähän sitten noille uusille männille tilaa. Muokkaa lohkot, että veivit mahtuu olemaan. Ja männät muokkaa, että veivi mahtuu tuo veivin yläosa mahtuu olemaan siellä männässä. Tai silleen, että se ei hankaa tonne mäntään kiinni. Sellainen pieni koneistushomma Suokolle tosta. Ja sitten kassaillaan ja kyllä. Joo, nyt tosiaan on lähdetty viemään nuo Micran moottoriosat tonne koneistamolle, Suokolle, Kangasalaan tai Kangasalalle. Lausumisesta piti olla kuulemma tarkka tai joutuu kepin nokkaan. Mutta joo, nyt lähdetään viemään tosiaan ne osat sinne ja Arttu sitten koneistaa ne. Ja parin viikon päästä käydään ne sitten hakemassa ja sen jälkeen päästään kasaamaan se moottori tosiaan. Joten tästä varmaan seuraavat klipit on sitten sieltä Suokon luolta. Ja
sen jälkeen seuraavat on kun kasaillaan tai speksaillaan. Katsotaan, kasataanko se video vielä, moottori vielä tälle videolle vai kasataanko se vasta sitten seuraavaan. Katsotaan vähän miten pitkä video siitä olisi tulossa, jos sen kasaa tälle videolle vielä, mutta katsotaan, sillä se selviää. Mutta joo, katsotaanpa kuhan ollaan Suokon luona. Joo, nyt ollaan saavuttu Kangasalaan ja nyt käydään viemässä ne osat tuohon Suokolle tehtäväksi. Niin. Katsellaan tossa kohta, kun ollaan siinä hallilla. Juu. Joo, elikkä tänään me aloitamme epoksoimaan tätä mikron lohkoa. Ja nyt sitten ihan ensimmäiseksi lämmitellään vähän tätä lohkoa. Teipataan tästä tasopinta kokonaan suojattaa teipillä. Ja sen jälkeen aukaistaan nämä kaikki alueet, mitkä me nyt epoksoijaan. Sen jälkeen tossa vedetään sokeria täyteen nämä kanavat, sille että siinä on joku 2 senttiä karkeasti sille epoksille tilaa. Ja sen jälkeen vedetään se epoksi tähän päälle ja jätetään se tosta vähän, että se ei ihan tuolla samalla tasolla oo. Mutta aletaan tekemään ja seuraillaan tilannetta. Joo, eli ihan ensimmäiseksi tosiaan tää lohko nyt on laitettu, että se on vatupassissa, että se on suorassa näin päin ja suorassa näin päin. Ja nyt tohon vedetään tosiaan ne teipit ympärillä, sen jälkeen aukaistaan tosta noin vesikanavien urat ja sen jälkeen aletaan laittaa sitä sokeria tonne reunoille. Ja itse asiassa ennen sitä sokeria niin lämmitetään vähän näitä sylinteriseinämiä ja näitä, että se on vähän lämpimämpi. Ja sen jälkeen laitetaan se sokerit tonne. Joo, nyt on teipattu ja suojattu kaikki kanavat. Ja seuraavaksi laitetaan täyttää tuolla sokerilla nämä kaikki lovet täältä. Ja ihan käytetään siis jotain tämmöstä perus. Aito hieno sokeri. Ajaa asiansa varmasti tässä hommassa ihan vallan mainiosti. Ja hyvä on ennen kuin tätä sokeria alkaa tonne laittamaan, niin tukkia kaikki vesikanavat täältä sille, että se ei pääse täältä mistään väleistä valuu pois se sokeri, kuten esim. Tällä toisella puolella moottoria on tuo vesipumpun uraani tai vesipumpun reitti. Niin jos sitä ei tuki, niin se varmasti valuu se epoksi myös samaa vauhtia poikkeen, kun sitä alkaa lisäämään. Ja nyt tosiaan sitten vaan sokeria kanavat täyteen. Ja about silleen, että siellä on 1,5 senttiä-2 senttiä tilaa tohon lohkon yläosaan nähen. Saa riittävästi epoksia sinne tonne kanaviin. Joo. Ja sen takia tosiaan käytetään sokeria tässä, että sitten kun näitä aletaan pesee pois täältä, niin se on helppo, kun se sokeri lähtee haihtumaan tai liukenemaan tuohon veteen, niin saa hyvin kaikki nuo jämät poikkeen tuolta kanavista, niin ei jää se sokeri pyörii sinne. Tai tapauskohtaisesti hiekka tai mitä ikinä sinne haluaa laittaakaan, niin se sokeri on siitä hyvä, että se häviää sieltä kyllä. Ja sen saa pestyä pois. No esimerkiksi. Ja sitten vähän tasoitellaan näitä sokereita täältä ja sille, että se on kaikkialla olisi saman verran. Ja
Tätä epoksointia kai ihan mahdottomasti YouTubeen kuvattu. Tulee nyt sitten tämmönen NS-tutoriaali, miten tämmöstä tehdään. Tämä on tosiaan eka kerta itsellekin, että tää voi olla vähän suurin piirtein tehty, mutta ohjeiden mukaan ainakin, niin kai se on tärkeää. Noin. Nyt se on aika lailla sitten, miten ohjeessa käskettiin. Nyt siellä on tolle, että siinä on karkeasti 2 senttiä. Niin kuin tuossa väliä. Niin. Nyt seuraavaksi sitten laitan tosta sotkettua epoksia. Tuolla on mulla koveete. Se pitää sieltä hakea ja aletaan ne sekoittelemaan. Ja tosiaan nyt sekoitellaan toi epoksi. Tää on tosiaan Kanadasta tullut, niin toivottaa, että tää on ihan käypästä ainetta, kun 2 kuukautta karkeasti meni siinä, että tää tuli, niin nyt vituttaa, jos tää menee huonosti ja joutuu ottaa uudestaan sen 2 kuukautta, että saa uuden putelin. Se olisi harmittava tilanne. Mutta tosiaan tohon puteliin mikä on, sinne tulee tämmönen kovetepullo ja se kajetaan ihan kokonaan tonne purkkiin ja sitten sekoitetaan kunnolla ja tän pitäisi ilmeisesti väriä vaihtaa. Tää on nyt vähän vihertävää ja tästä pitäisi tulla sinistä. Ja kyllähän tää alkaa siniseksi muuttumaan, eli ei oo kusetettu. Ainakaan vielä. Pikkuhiljaa alkaa siniseksi muuttuu. Tää oli ihan tommoista hernekkeeton vihreätä suurin piirtein. Tätä nyt hetken aikaa tässä sekoitellaan, niin palataan kun tää on sekoitettu. Joo, eli nyt kun tätä lohkoa tosiaan lämmitellään, niin nyt alkaa olla, että epoksi sekoitettu. Niin kaidetaan se nyt tämmössä kippoon, mistä on sit vähän helpompi se tonne lohkoon itsessään kaataa. Eiköhän siinä on meille tarpeeksi Tää alkaa olla varmaan ihan hyvää se. Se on tosiaan tämmöstä sinistä mönjää, niin nyt vaan täytellään nuo kaikki lohkon kanavat tällä. Ja se on oikeastaan niinku aika lailla siinä. Sitten se annetaan tossa kuivaskella seuraavat 24 tuntia ja
Sitten palataan ja katsotaan mille se näyttää, että kuin vituiksi on mennyt, jos on mennyt. Mut joo, palaillaan sitä kun se on siihen kuivunut. Nyt on tosiaan tää epoksi on kuivunut ja nyt tähän on porattu näitä reikiä tulee nestekierrolle. Niin seuraavaksi vaan tuolta välistä niin vitusti vettä tonne lohkon sisään, että no sokerit häviää sieltä. Ja katsotaan.